make you a hell yeah game. No. This is my Onekis! Fuck man. Tää on ihan hullua. Aina kun lähtee tatskaamaan, niin tää tavaran paljous. Kaikki menee tuohon pieneen miniboksiin. Tehdään Sorsan Heikille tatskaa ja kysytään jotain äkäisiä kysymyksiä siltä. Yeah. Joo, eikä siinä lyöhän kaikki kamppekkasää ja lähetään. Se kuva, minkä mä piirsin, niin toivotaan nyt ihan oikeasti, että se ei ole ihan kauhua ja me ei saisi suoraan yhtä päivää lisää duunia sen takia, että kuva, minkä mä piirsin, on perseestä, eli huono. Joo. No niin. Good morning, Mr. Sunshine. Tästä tulee huikea. Aika siisti. Otaku kamppeet. Kamppeet sisään. Tule, ystäväni, tule. Hei! Saitko sä syötyä? Sain mä syötyä. Erittäin hyvä. Mä kutsun jo jengin peremmälle, vaikka tää ei oo mun paikka. Aivan. Oikein. Missä te kävitte sappaa? Powerissa. Erittäin hyvä. Riibolossa. Heti kepaako! Se oli näin pitkä! Hyvä ominaisuus on tämä. Sen saa... Kais liikaa töitä te... Ai! Huonot valot kun manboobsit näkyy tietysti. Yes. Mulla on kanssa samassa valaistuksesta kiinni se, että mulla on kaksosleuka. Muutenhan mä oon ihan niinku se on kirveellä meistitty. Niin jo. Kun on tää anteeksi, mä tulin perkele kengät ja... Niin. Sori. Ei koe myli. Ai! Tämmönen on tämä mesta. Tää tänään vähän valmistelu. Jes, vaikka tunnelma on jähmä, niin ukko on jähmäty. Materiaali on ihan täydellistä, mutta siinä pääsi pienen pieni probleema tulemaan. Eihän mä muistanut sanoa, kuka Heikki Sorsa on. Hän on lumilautailija. Mä ajattelin, että tää jääpä on siellä selän takas, et sano se! Kauan mä oon krankat? 3. päivä. 3. päivä. Hei, 2 tunnin säätä ja tsekata. Se jatka nojaili nurkki, että nyt se näyttää pahalle tää tilanne. Hei, kone hajos. Ei muuta kuin koneostoksille. Sit katsotaan uudestaan hommaa. Kytään tästä. Niin on tahallinen kidutus, tämmönen hidas. Mut hei, sit tulee hyvä ongelmien kautta voittoa. Rahalla kaikesta selviää, eikö se on näin? Näin joo.
Aitaa homma hoitaa. Niin on, mä muistan. Ei ollut sillä, ei ollut mitään Facebookia, ei ollut Instagramia, niin mieti. Olympialaisissa tosissaan olisi. Vissiin kuvatuin urheilija silloin olympialaisissa. No. Pari tuhat mailia tuli jotain, will you marry me ja kaikkea tollasia. Oikeesti? Joo. Crazy meininki silloin. Hei, mun on ihan pakko toi äskenen tosiaan, kun niin Heikin kanssa mennään hakemaan vähän tatskavermeitä, eli tietokonetta tosta Gigantista, kun ei toiminut. Niin mietittiin, että miksi tää meidän niin harkkari ei muista mahdollisesti Heikin niin olympiahomma, niin sano vielä kerran, että kuinka vanha sä olit silloin? 2002. Mä taisin olla 3 silloin. Tunnen itseni vanhaksi. Niin, siis me ollaan oikeesti vanhentumassa kovaa tahti. Hei, nyt etsitään safka paikka. Tää kuulostaa hyvä. Mikä? Turskapile. Turskapile. Tää vaan fish and chips. Fish and chips. Hei! Sä et tiiä, miltä musta tuntuu. Me tultiin 9:00. Ja jo kuoli 12 ensiliivan kiinni. Kiitos. Haluatko nähdä mun pienimmän tatuoinnin? Niin pistä. Maukas. Mikä on se tarina sen takana? Jatko ja minä niin päädyttiin jatkoille meidän divebaariin. Ja sen vieressä on se tatuointistudio. Niin se omistaja otti sieltä niin keissin kaljaa ja viskipullon siihen päälle ja sanoi, että nyt Heikki sä teet mulle tatuoinnin. Sitten mä olin selvä. Käveltiin sinne toiselle puolelle, sinne isot näyteikkunat. Niin laitettiin siihen sermi eteen. Ja käveltiin sinne sisään, niin sitten me tehtiin mun Tatskan kanssa samalla neulalla kummallekin pisteet. Kato, niin sitten me oltiin Blood Brothers, Ink Brothers. No kyllä. Samat taudit nyt kummallekin. Ja sitten nämä on kaikki tehty sillä bambulla. Eikö se muuten parane nopeampaa tuolla tikulla tehty? Joo. Se oli silleen, että me ei vaan uimaan saman tien. Kun mä olin, että mitäs nyt tän kaa, tiedätkö, kun Suomessa on kaikki täällä vessaunaa. Ja, tai siis pitäisi olla normi Tatskan kanoin, yeah. Niin siellä oli vaan, että joo, me vaan sinne aurinko ottaa ja uimaan. Hei, mun on pakko tähän väliin sanoa ihan, että siis toi on hyvin peitetty. Mulla on ollut 13 vuotta semmonen fitnesslintu olkapäässä, niin jokainen peittari on pakko paljastaa, eli tää on peittari. Kerro, totta kai pitää kerro. Ja tää onnistunut. Joo, se on ihan sairaan hyvä. Pääskyset on, kun mulla on ollut iso braini ja siinä hautakivessä on 2 pääskystä. Ei kaikkia pidä katoa avata, ne on mulle. Se on totta. One, two, three. Mitä me ollaan nyt Hämeentiellä ja mun eka tatska otettu Hämeentiellä? Eikä oo. Oh. Oikeesti? Joo. 19 vuotta, kun mä otin sen lohipään, niin se oli ihan tää klassinen, että käveli vaan liikkeeseen sisään ja sanoi, että mä haluan tollasen sit seinän. Torpisfriendien kanssa niin mehän katsottiin paljon Jackassia ja siis sitä ennen CKYtä. Mehän kuvailtiin niinku samaan aikaan, kun Dudsonit aloittiin, niin kaikki, mutta me ei vaan ikin julkaistu niitä. Tuusulan motorilla on auton katolla sille, että mä oon pitänyt niistä. Teeksä ikkunat auki, niin niistä vaan kiinni, jos on 120 vauhdessa. Teeksä silleen niin ihan tyhmiä juttuja tollasii. Minkä kanssa tää kävi? 18. Yeah. Lyötiin, tiedätkö, valolampuja toistemme päähän. Ja... teeksä tollasii niinku työnnettiin toisimme just ostoskerroilla puskiin. Ja... teeksä siis sitä nuoruus, niinku lumilautailu, skeittaus, kaikki noi niinku oheishäröily. Niin... se oli kaikki vaan matkimista, niin kuin CK. Niin, kyllä mä silleen nopeasti kehityin ja tällaisesti, mutta en mä silti ajatellut, että musta olisikin niin kuin päästä sinne niin kuin huipulle asti. Ja sit kun sitä, niin kuin se niin kuin fast forward siihen hetkeen, että on siellä huipulla, niin siinä sä elät sen niin jotenkin sen kaiken kehityksen ja sen kaiken siinä matkalla, että sä et aina edes tajuu. Ai vittu, mä ei mitään. Ei taas pysty puhumaan. Että sä ootkin yhtäkkiä. Tai silleen, niin kuin, että sen mä osasin onneksi mun mielestä aina joskus aina pysähtyä ja vähän miettiä, että ei perkele, mä oon täällä. Jep. Ja niin kuin nauttiinkin siitä hetkestä, kun tuntuu, että joskus jotkut taas sitten ei välttämättä, jos en tarkoita lumilautailussa, mutta ylipäätänsä urheilussa tai muussa, niin ne ei välttämättä osaa niin kuin nauttia siitä tarpeeksi, siitä tilanteesta. Ja sitten niin kuin ne tajuu vasta jälkeenpäin, että ne on ihan puskenut niin kuin liikaa sitä asiaa tai jotain, ja sitten ne on niin kuin joko palannut loppuun tai... tässä meni mun koko elämä, mä annoin sille vaikka jollekin urheilulajille kaikkeni ja
nyt mä oon tää ja tän ikäinen ja mä oon ihan paskana. Ja... Eikö sä en oo tehnyt mitään? Jotenkin tuntuu, että äijän käsi painaa mun tatskakettä poispäin. Eikä paina. Se on joku refleksi. Tauon paikka. Tuolla hikiluolas pystyy olemaan. Aika sumpi. Siitä vaan. Tämä on hyvä palvelu. Otapas nyt ensimmäinen TV:ssä tullut semmonen skapa, mikä oli niinku kaupunkihyppykisa. Mikä se oli? Jyrkis No Job. Silloin nehän oli silloin oikeesti ihan megaluokkaisia kisoja. Kyllä mä muistan, että jossain Rautatien torilla, kun oli se skapa esimerkiksi kans stadissa, niin siellä oli ihan sairaasti porukkaa. Se oli? Kyhäelmä, se oli aivan saakelisketsi. Se mä muistan. Tiedätkö, kun niistä rakennettiin sellainen huoju siellä, niin se alastulla oli niinku aivan umpi jäätä tai jotain. Oliko siinä edes lunta suunnilleen? Se oli kyllä niinku ei nyky standardeja, turvastandardeja, kun täyttäisi se kyhäelmä. Red Bullin City Flight nimellähän se taisi mennä. Tai hyppykilpailu. Mä muistan, kun oli siellä lähtötornissa, niin sinne Espalle päin, niin ei ollut, ja sitten sinne niinku, tai joka suuntaan siitä, niin ei ollut paikkaa, missä ei niinku nähnyt ihmisiä. Tai siis silleen, että se oli niin paljon täynnä ihmisiä, että siellä oli näkyvää mustaa niinku joka suuntaan, mihin katsoi. Että sekin oli aika makea, että silloin oli aika kultakausi mun mielestä laskemisessakin silloin. Tämähän on ihan mukava äijä, Heikki. Mä oon hirveesti puhunut mitään. Ei pääse vittuilemaan aikaan, niin muuta. Sä hiljainen tänään. Se hullukaan, jos ei välis käydä syömässä. Jes. Toi on ikänä toi. Siis tää on ihan kipeä hyvä oikeesti. Täällä nää on vaan kaksi hurjaketta vaan jaksaa vaan vääntää. Aurinko laskee, into ei. Tuntuu ehkä tällaista vanhukselta, että autoon tulee. Konseptis pikkusen ongelmi. Mitä me päästään loppuun, herran jumala? Pidä keppi. Pidä keppis. Holy Jesus. Kummakin on läkähtyneet, kumpikin on ihan täysin hiljaa, kun ei pysty enää puhumaan. Tässä on aika, jätkäkin aika monta tuntia paino. Mm. Vähän jätkä vetää sitten. Ei olla paikallisia, niin... Ah, sallittakoon. Joo. Eikö tässä pääse nopeampaa? Joo, mutta tästä nykyäänhän täältä ei enää saa ajaa, mutta mennään nyt. Oi. Eli tää on hyvä, me ajetaan siitä ohi, mistä mä otin ekan tatskan sieltä. Se on Visco-galleria, se on pakko olla. Tiedätkö? On ihan... Siis mä en vaan muista, mikä sen nimi oli. Mutta... Joo. Oliko siis sen nimi Visco-galleria? Joo. Se on. Kuulostaa ihan mun ekalta. Siis se oli suunnilleen ainoa kato paikka, minkä mä tiesin, että on niinku tekee tatskoja. Silleen, joo. Että ei ne ollu ainakaan silloin yksi. Olis ehkä 2001 tai 2000 jotain sellaista. Niin eihän silloin tosissaan, niin ei kaikki tatskamat mestat ollu niinku niin esillä kuin nykyään mun mielestä, eikä niitä ollu vielä niin paljon. Ei, siis se on ihan totta. Nää on niinku lisääntynyt ihan huolella. Niin ja kun nykyään se ei oo enää niinku, ennenhän se oli merimiehet ja rikolliset periaatteessa, kenellä oli tatskoja. Yep. Tehtiin vankiloissa, niin tehtiin merellä ja yep. Näin poispäin, niin ei se nykyään oo niinku enää se ei oo enää se juttu. Et se on kyllä makea huomaa myös, että niinku kaikki kehittyy mun mielestä niinku. Työkalut kehittyy, inkki kehittyy, mut sit myös tää niinku se, että voi olla tällainen tavan tällä ja et nykyään niinku melkein enemmän urheilijoilla tai artisteilla on enemmän tatuointeja kuin tiedäksä jollain rikollisilla. Joo, siis sepä. Emla vähän kuplii sinne. Toi mies oli tossa. Kato, Heikki se on se. Joka kerta, kun sitä aina tatskaa ottaa, niin aina silleen, ei vitsi. Mut nyt jos tää ois valmis, mä olisin silleen, milloin mä otan seuraan. Jep. Mut nyt kun mä tiedän, että tää jatkuu, niin mä oon vähän silleen skeptineet. Ei helkutti. Oi joi. Kyllä tästä. Kyllä mä selvitän. Ja meinasin sanoa, että ei oo varmaan kukaan kuollut pöydällä, mutta aivan varmasti on joskus joku kuollut pöydällä. Siis se muuten itse asiassa, onkohan muuten kuollut? Sitten miettii, että vittu, miten se pumppu kestää muutenkaan, kun sä oot siinä penkissä. Ootko muuten käynyt läpi? No okei. Ei mun eka oma kämppä oli tossa Sörnäistä. Tuossa kurvin tuossa alapuolella. Siis sehän mainoiltaan ehkä skänkee baari kuin kalliis. Niin tää. Niin. Niinpä. Lepakko mies. Meidän pitää tehdä sen haastattelu, missä sä kuivalla neulalla vaan testailet eri kysymyksiä.
Ne vaan rappaat menemään. Mä pitää nyt puhua pulmunen löytää, kuka suostuu siihen. Kyllä me saadaan se tänään. Kyllä me saadaan se tänään. Me saadaan me tänään. Se on susta kiinni. Se on musta kieli. Niin 3 tuntia. Ei mulla voidet. Tällä lähtee. Jes, kyllä me tultiin nyt tien päähän. Jossain se tulee aina raja vastaan, mut hei. Hyvin kestit, äärimmäisen hyvää suoritus. Mä arvostan. Todella hyvä. Ei tästä voi olla kuin iloinen. Missä sä olet yötä täällä? Valohotellissa on mun mielestä kyllä ollut tähän asti ihan toimiva. Huhhuh, sanon minä. Olihan se kyllä eilinen vähän raju. Pidäpäs sitä siinä. 14 vuotta sitten aloitin, niin toi on samanlainen ja mä yritin parasta, mutta se ei oikein onnistunut. Tässä on vähän Mikä? Mitä tänään on tapahtunut? Tuon nenä näyttää tämmölle kärsälle. Mä katson täällä Matt Walshia kertomassa TikTokissa siitä, että miehet ja naiset ei voi olla kavereita. Eli sori, sä et oo enää mun friendi. 1, 2, 3, go! Ush! Noi! Niin siis täällähän mulla, jaloissa mulla on sit vähän randomimpi. Tää me tehtiin Rovaniemen sille, että mä nukuin yhden bänditreenien jälkeen mun friendi. Tää mä en tunne polves mitään, niin mä sammuin siihen. Sitten täällä on jotain tällaisia, toi mun kaveri tehnyt vähän emojiin. Sitten itse tehnyt täällä jotain varpaisia, jotain söhrinyt. Onks noin niinku pleikkari? Ne piti olla, mut sit siellä on myös sydän piti olla, mut se on vähän tollanen. Sitten on Toothless, sitten on tyttären värittämä Ninjago-ukko, sitten tuolla on toi Venomi. Sitten on Venomi vielä. No se on siisti. Moukastaa. Sitten on Wall-E ja Iiva tietysti, sitten on Baby Groot. Sitten on Tyson koira, sitten mun firma Tokyo Damage. Siis kaikista rumin tatskana. Ihan peruset. Erikoisjoukkoja siellä oli seinässä, se kouluttaja Janne, pääkouluttaja, se teki ton mulle. Sitten Real on Trevor Andrewin Gucci Ghost juttuja, koska tässä on kummitus, se on mun pojan tekemä kummitus. Kummituksen, missä Gucci sitten bommallista nykis kaikkialle. Joo. Niin Gucci, ne tyypit ne olis voinut haastaa sen oikeuteen, mut ei, ne palkkas sen. Ja se teki kaikkea mallistoa ja kaikkea Guccille. Oikeesti? Joo. Ihan tää toi on sairasta. Ja eilen tosissaan se eka päivän jälkeen niin tuli vähän sellanen kuumeinen olo himassa, niin mietin, että miten vitussa mä pystyn huomenna. Eikö sä silleen niin kuin jatkaa tätä näin? Jep. Kun jätkäkin heitti siinä, että älä sitten soita, että oot kipeä. Se on niinku duunia, se vaatii tosi paljon. Ja sit just niinku sä joudut ympäri, esimerkiksi Jenkeissä kun me ollaan kuvaamassa, niin sä ajat sitä niinku keskijenkkiä periaatteessa niinku ylös alas sivulle. Teetkö, missä on vaan niinku hyvää ennustettu, niinku hyvää keliä. Sä elät niinku motelleissa. Ja sen mukaan niinku missä on hyvää keliä. Sit välillä kun on huonoa, niin sit sä venttailet vaan. Ja sitä se menee niin, että yleensä niinku alkukaus kuvattiin reilein. Niinku koska Suomessa on hyvä kuvata esimerkiksi, niin Suomessa kuvattiin eka reilein. Ja sitten se keskitalvi, siihen meni eniten aikaa, niin sit puuteriin. Ja sitten kevät, niin oli sit jotain parkkihärveliä. Kun keskukset meni kiinni, niin sit meille rakennettiin siellä niitä jotain hyppyreitä ja erikois jotain jippeitä tai muuta sellaista. Et se oli kyllä makeet, että aina niinku tietysti se keskus sai näkyvyyttä, niin sit meille tosi paljon sit niinku rakenneltiin kaikkia tollasia härveleitä. Mut siis on se niinku, että sä saat sen pari minsaa, niin se on no koko kausi, siis siihen menee täysin koko kausi. Sitten sun pitäis niinku joka vuosi se tuottaa aina se video, että mä luulen, että ihmisillä on ehkä vähän liian lepsu kuva siitä, tai tiedätkö sellainen, niin kuin, että no se nyt käy vaan kuvaa yhden pätkän. Niin kuin, että no, tänä vuonna se ei kyllä laskenut niin hyvin, että se ei ollut niin hyvä. Sitten siihen plus kaikki, tiedätkö, loukkaantumiset, oot kipeä, tiedätkö, sulla menee joku pikku loukkaantuminen, sä oot pari viikkoa pois, niin sä, jos sä oot pari viikkoa pois just silloin, kun sataa vitusti lunta ja sen jälkeen aurinko vaan paistaa, niin se on paha.
Sit sä et saa niitä temppuja. Jep. Et se on stressaavaa myös. Niin monta, tanni... Montas neulaa tuossa? Onks tää niinku 49? Tää? Laitapa sormi siihen vertaan. Niin se on peukalon kokoinen. Tos oikeesti 49. Joo, tää on aika tämmönen jyrkkä kampi. Mitäs tässä nyt alettiin tekemään? Niin kerro vähän tästä tatskastakin. Niin, mä ajattelin, niin mitä sä teet nyt tällä hetkellä? Mä ajattelin ryssiä tän tästä loppusuoralla. Ikinä ei ole tarpeeksi vähän aikaa siihen, että tatska voi kusta, niin se on tullut tässä vuosien aikana opittua. Niin. Tää on tämmönen kahden päivän niin tykityskohta takana. Ja... Tästä suoraan kahden päivän golfki soi. Tuleeko tässä nyt se efekti, että joku kylkeen taputtelee, pallo osuu siihen? Kyllä mä menen tänään Karrikoiran konsertti, niin ihan varmasti tulee jengi, että se halailee ja kaikkea. Mä jopa ajattelin, että tästä olisi jotenkin tullut pahempi tästä päivästä, että se jatkuu ja tälleen näin. Mutta kyllä se on se, kun saa tiiäksä väliin unet ja kaikki, niin sit sä tuut niinku ihan uutena tyyppinä vähän niinku tähän. Se on kyllä totta, että pieni katkaisu siinä niin tätä auttaa. Entä me oltiin 11 tuntia täällä studioon. Niin siis tatuoitu koko aikaa, mutta kuitenkin se aika, niin... Niin mieti kuinka väsynyt sä oot ja silleen niin kun ja kroppa, kun vedät vaikka 6 tuntia, kroppa koittaa taistella sitä kipua vastaan periaatteessa. Jep. Niin kyllähän siinä väsyy. Jep. Henkisesti ja fyysisesti täysin. Se pitää putsata, että ei mikään extreme stunti, tää vaan sattuu. Ja mä oon ite huomannut, että tää... Siis tää viimeinen on siis joskus tää on... välillä pahin. Siis tää on pahin. Niin desinfiointiaineella, niin tää sit sattuu ihan wow. Fuck! Älä lähe karku! Fuck vittu satana! Älä lähe karku! Se sattuu ihan vitusti. Niin on! Se on jo tiiä, mut toi, siis se on ihan sairas. Se on siinä kun vetää sellainen... Tiiä, se on se joku polttomerkki varmaankin hevoselle. Toi varmaan mikä niinku se, niille tuntuu. Vittu perkele! Tää meni ihan top 2 niinku vittumaisimmat tatuoinnit. Et ei ne kuseta näin, kun ne sanoo, että kylki on paha paikka. Mä vähän luulin, että ei. Hei, niin. Säästörahoilla ostaa tää tommosia litkuja, niin pakko testaa teikään. Okei, sellanen setti sitten. Oli. Hei. Kaikkea sitä suosta. We managed. Vielä olla vähän aikaa. Hyvä. Jatka tekis. Hienosti. Näin. Täällä rataa editoimaan noita. Hei, Heikki, kiitos tästä. Tämä oli... Jotenkin ihana fiilis tää tunne, tiedätkö, kun se on ohi. Et se ei oo vitsi se, että kylkee vähän sattuu. Mutta oli sen arvoinen, koska kattokaa nyt tätä kuvaa. Siitä tuli aika ögysiisti. Kiitos Joose siitä. Ei mitään, me jatkamme harjoituksia toisella kertaa. Niin. Ei muuta kuin. Katsotaan kuka on meidän seuraava uhri. Saa laittaa viestiä, niin mä tuun paikan päälle. Just näin. Keep it going.